I drink coffee in the morning. Minä juon kahvia aamulla. Minä juon kahvia aamulla. Minä juon kahvia aamulla. He is reading a good book. Hän lukee hyvää kirjaa. Hän lukee hyvää kirjaa. Hän lukee hyvää kirjaa. We went to the store yesterday. Me menimme eilen kauppaan. Me menimme eilen kauppaan. Me menimme eilen kauppaan. They play soccer in the park. He pelaavat jalkapalloa puistossa. He pelaavat jalkapalloa puistossa. He pelaavat jalkapalloa puistossa. You speak Finnish well. Sinä puhut hyvin suomea. Sinä puhut hyvin suomea. Sinä puhut hyvin suomea. The cat is sleeping on the sofa. Kissa nukkuu sohvalla. Kissa nukkuu sohvalla. Kissa nukkuu sohvalla. It is raining a lot today. Tänään sataa paljon vettä. Tänään sataa paljon vettä. Tänään sataa paljon vettä. I bought a new coat yesterday. Ostin uuden takin eilen. Ostin uuden takin eilen. Ostin uuden takin eilen. The children are laughing loudly. Lapset nauravat äänekkäästi. Lapset nauravat äänekkäästi. Lapset nauravat äänekkäästi. Open the window, please. Avaa ikkuna, kiitos. Avaa ikkuna, kiitos. Avaa ikkuna, kiitos. Where is your friend? Missä sinun ystäväsi on? Missä sinun ystäväsi on? Missä sinun ystäväsi on? We are eating dinner together. Syömme illallista yhdessä. Syömme illallista yhdessä. Syömme illallista yhdessä. She wrote a long message. Hän kirjoitti pitkän viestin. Hän kirjoitti pitkän viestin. Hän kirjoitti pitkän viestin. The dog ran home quickly. Koira juoksi nopeasti kotiin. Koira juoksi nopeasti kotiin. Koira juoksi nopeasti kotiin. I read the newspaper every day. Luen sanomalehteä joka päivä. Luen sanomalehteä joka päivä. Luen sanomalehteä joka päivä. Can you help me? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Wash your hands before eating. Pese kätesi ennen ruokaa. Pese kätesi ennen ruokaa.
Pese kätesi ennen ruokaa. Father is making delicious soup. Isä tekee herkullista keittoa. Isä tekee herkullista keittoa. Isä tekee herkullista keittoa. I will go to work tomorrow. Menen huomenna töihin. Menen huomenna töihin. Menen huomenna töihin. We like this song. Pidämme tästä laulusta. Pidämme tästä laulusta. Pidämme tästä laulusta. When does the train leave? Milloin juna lähtee? Milloin juna lähtee? Milloin juna lähtee? He does not like coffee. Hän ei pidä kahvista. Hän ei pidä kahvista. Hän ei pidä kahvista. There is a red book on the table. Pöydällä on punainen kirja. Pöydällä on punainen kirja. Pöydällä on punainen kirja. Look at that beautiful bird. Katso tuota kaunista lintua. Katso tuota kaunista lintua. Katso tuota kaunista lintua. Did you already eat breakfast? Söitkö jo aamiaisen? Söitkö jo aamiaisen? Söitkö jo aamiaisen? They traveled last summer. He matkustivat viime kesänä. He matkustivat viime kesänä. He matkustivat viime kesänä. I have a new phone. Minulla on uusi puhelin. Minulla on uusi puhelin. Minulla on uusi puhelin. Do not forget the keys. Älä unohda avaimia. Älä unohda avaimia. Älä unohda avaimia. My brother studies at a university. Veljeni opiskelee yliopistossa. Veljeni opiskelee yliopistossa. Veljeni opiskelee yliopistossa. The girl draws beautiful flowers. Tyttö piirtää kauniita kukkia. Tyttö piirtää kauniita kukkia. Tyttö piirtää kauniita kukkia. Why are you tired? Miksi olet väsynyt? Miksi olet väsynyt? Miksi olet väsynyt? Tomorrow we will meet friends. Huomenna tapaamme ystäviä. Huomenna tapaamme ystäviä. Huomenna tapaamme ystäviä. The car is standing in front of the house. Auto seisoo talon edessä. Auto seisoo talon edessä. Auto seisoo talon edessä. Close the door carefully. Sulje ovi varovasti.
Sulje ovi varovasti. Sulje ovi varovasti. Did you like the movie? Piditkö elokuvasta? Piditkö elokuvasta? Piditkö elokuvasta? She sings very well. Hän laulaa erittäin hyvin. Hän laulaa erittäin hyvin. Hän laulaa erittäin hyvin. We live in a small town. Me asumme pienessä kaupungissa. Me asumme pienessä kaupungissa. Me asumme pienessä kaupungissa. The child ate the apple quickly. Lapsi söi omenan nopeasti. Lapsi söi omenan nopeasti. Lapsi söi omenan nopeasti. Come here right away. Tule tänne heti. Tule tänne heti. Tule tänne heti. Is it cold outside? Onko ulkona kylmä? Onko ulkona kylmä? Onko ulkona kylmä? Grandma is knitting wool socks. Mummo neuloo villasukkia. Mummo neuloo villasukkia. Mummo neuloo villasukkia. The teacher explains the exercise. Opettaja selittää tehtävän. Opettaja selittää tehtävän. Opettaja selittää tehtävän. They were not at home. He eivät olleet kotona. He eivät olleet kotona. He eivät olleet kotona. I walked on the beach this morning. Kävelin rannalla aamulla. Kävelin rannalla aamulla. Kävelin rannalla aamulla. Write your name here. Kirjoitan nimesi tähän. Kirjoitan nimesi tähän. Kirjoitan nimesi tähän. What are you going to do? Mitä aiot tehdä? Mitä aiot tehdä? Mitä aiot tehdä? The sun is shining brightly. Aurinko paistaa kirkkaasti. Aurinko paistaa kirkkaasti. Aurinko paistaa kirkkaasti. My sister loves cats. Siskoni rakastaa kissoja. Siskoni rakastaa kissoja. Siskoni rakastaa kissoja. We played cards in the evening. Pelasimme korttia illalla. Pelasimme korttia illalla. Pelasimme korttia illalla. Remember to take an umbrella. Muista ottaa sateenvarjo. Muista ottaa sateenvarjo. Muista ottaa sateenvarjo. Are you listening to this music? Kuunteletko tätä musiikkia? Kuunteletko tätä musiikkia?
Kuunteletko tätä musiikkia? They are building a new house. He rakentavat uutta taloa. He rakentavat uutta taloa. He rakentavat uutta taloa. I wake up early. Minä herään aikaisin. Minä herään aikaisin. Minä herään aikaisin. We visited a museum on Sunday. Kävimme museossa sunnuntaina. Kävimme museossa sunnuntaina. Kävimme museossa sunnuntaina. Run a little faster. Juokse hieman nopeammin. Juokse hieman nopeammin. Juokse hieman nopeammin. Where do you live nowadays? Missä asut nykyään? Missä asut nykyään? Missä asut nykyään? He buys fresh bread. Hän ostaa tuoretta leipää. Hän ostaa tuoretta leipää. Hän ostaa tuoretta leipää. Birds are singing in the trees. Linnut laulavat puissa. Linnut laulavat puissa. Linnut laulavat puissa. We did not understand the question. Emme ymmärtäneet kysymystä. Emme ymmärtäneet kysymystä. Emme ymmärtäneet kysymystä. Have fun on the trip. Pidä hauskaa matkalla. Pidä hauskaa matkalla. Pidä hauskaa matkalla. May I sit here? Saanko istua tässä? Saanko istua tässä? Saanko istua tässä? The boy is fixing a bicycle. Poika korjaa polkupyörää. Poika korjaa polkupyörää. Poika korjaa polkupyörää. Today feels warm. Tänään tuntuu lämpimältä. Tänään tuntuu lämpimältä. Tänään tuntuu lämpimältä. They ate at a restaurant yesterday. He söivät ravintolassa eilen. He söivät ravintolassa eilen. He söivät ravintolassa eilen. Do not speak so loudly. Älä puhu niin kovaa. Älä puhu niin kovaa. Älä puhu niin kovaa. Did you see the new movie? Näitkö uuden elokuvan? Näitkö uuden elokuvan? Näitkö uuden elokuvan? I am waiting for the bus. Minä odotan bussia. Minä odotan bussia. Minä odotan bussia. My dog loves playing in the snow. Koirani rakastaa lumessa leikkimistä. Koirani rakastaa lumessa leikkimistä.
Koirani rakastaa lumessa leikkimistä. She cleaned her room this morning. Hän siivosi huoneensa aamulla. Hän siivosi huoneensa aamulla. Hän siivosi huoneensa aamulla. Put the book back. Laita kirja takaisin. Laita kirja takaisin. Laita kirja takaisin. Who called you? Kuka soitti sinulle? Kuka soitti sinulle? Kuka soitti sinulle? We drink tea in the evening. Me juomme teetä illalla. Me juomme teetä illalla. Me juomme teetä illalla. The house looks old. Talo näyttää vanhalta. Talo näyttää vanhalta. Talo näyttää vanhalta. They will come back soon. He tulevat pian takaisin. He tulevat pian takaisin. He tulevat pian takaisin. Be careful on the street. Ole varovainen kadulla. Ole varovainen kadulla. Ole varovainen kadulla. Why are you laughing so much? Miksi naurat noin paljon? Miksi naurat noin paljon? Miksi naurat noin paljon? I like this weather. Tykkään tästä säästä. Tykkään tästä säästä. Tykkään tästä säästä. He taught me a lot. Hän opetti minulle paljon. Hän opetti minulle paljon. Hän opetti minulle paljon. The children are building a sandcastle. Lapset rakentavat hiekkalinnaa. Lapset rakentavat hiekkalinnaa. Lapset rakentavat hiekkalinnaa. Rest for a while. Lepää vähän aikaa. Lepää vähän aikaa. Lepää vähän aikaa. Can we start now? Voimmeko aloittaa nyt? Voimmeko aloittaa nyt? Voimmeko aloittaa nyt? I saw a rainbow. Minä näin sateenkaaren. Minä näin sateenkaaren. Minä näin sateenkaaren. Mother is baking a delicious cake. Äiti leipoo herkullisen kakun. Äiti leipoo herkullisen kakun. Äiti leipoo herkullisen kakun. They are walking home slowly. He kävelevät hitaasti kotiin. He kävelevät hitaasti kotiin. He kävelevät hitaasti kotiin. Do not open that box. Älä avaa sitä laatikkoa. Älä avaa sitä laatikkoa. Älä avaa sitä laatikkoa.
What kind of day did you have? Millainen päivä sinulla oli? Millainen päivä sinulla oli? Millainen päivä sinulla oli? It is already 9 o'clock. Kello on jo 9. Kello on jo 9. Kello on jo 9. We waited for the train for a long time. Odotimme junaa pitkään. Odotimme junaa pitkään. Odotimme junaa pitkään. She dances with her friends. Hän tanssii ystäviensä kanssa. Hän tanssii ystäviensä kanssa. Hän tanssii ystäviensä kanssa. Call me later. Soita minulle myöhemmin. Soita minulle myöhemmin. Soita minulle myöhemmin. Do you like this color? Pidätkö tästä väristä? Pidätkö tästä väristä? Pidätkö tästä väristä? I am writing an email. Minä kirjoitan sähköpostia. Minä kirjoitan sähköpostia. Minä kirjoitan sähköpostia. The trees were green in summer. Puut olivat vihreitä kesällä. Puut olivat vihreitä kesällä. Puut olivat vihreitä kesällä. We will meet next week. Me tapaamme ensi viikolla. Me tapaamme ensi viikolla. Me tapaamme ensi viikolla. Look at this picture. Katso tätä kuvaa. Katso tätä kuvaa. Katso tätä kuvaa. Do you have time? Onko sinulla aikaa? Onko sinulla aikaa? Onko sinulla aikaa? Their cat is black. Heidän kissansa on musta. Heidän kissansa on musta. Heidän kissansa on musta. I drank a lot of water today. Join paljon vettä tänään. Join paljon vettä tänään. Join paljon vettä tänään. Everyone looks happy. Kaikki näyttävät iloisilta. Kaikki näyttävät iloisilta. Kaikki näyttävät iloisilta. Enjoy the beautiful day. Nauti kauniista päivästä. Nauti kauniista päivästä. Nauti kauniista päivästä. Sometimes I go to the library alone. Joskus käyn kirjastossa yksin. Joskus käyn kirjastossa yksin. Joskus käyn kirjastossa yksin. Yesterday it rained all day. Eilen satoi koko päivän. Eilen satoi koko päivän. Eilen satoi koko päivän.
In the mornings, we drink fresh juice. Aamuisin juomme tuoretta mehua. Aamuisin juomme tuoretta mehua. Aamuisin juomme tuoretta mehua. Last week, I bought a new backpack. Viime viikolla ostin uuden repun. Viime viikolla ostin uuden repun. Viime viikolla ostin uuden repun. He often listens to podcasts. Usein hän kuuntelee podcasteja. Usein hän kuuntelee podcasteja. Usein hän kuuntelee podcasteja. We rarely eat fast food. Harvoin syömme pikaruokaa. Harvoin syömme pikaruokaa. Harvoin syömme pikaruokaa. Soon the sun will set. Pian aurinko laskee. Pian aurinko laskee. Pian aurinko laskee. Tonight we will watch a movie. Tänä iltana katsomme elokuvan. Tänä iltana katsomme elokuvan. Tänä iltana katsomme elokuvan. Usually the children wake up early. Yleensä lapset heräävät aikaisin. Yleensä lapset heräävät aikaisin. Yleensä lapset heräävät aikaisin. I just saw an old friend. Äsken näin vanhan ystävän. Äsken näin vanhan ystävän. Äsken näin vanhan ystävän. Maybe we will travel next year. Ehkä matkustamme ensi vuonna. Ehkä matkustamme ensi vuonna. Ehkä matkustamme ensi vuonna. Sometimes she writes poems. Toisinaan hän kirjoittaa runoja. Toisinaan hän kirjoittaa runoja. Toisinaan hän kirjoittaa runoja. In winter, the lake freezes. Talvella järvi jäätyy. Talvella järvi jäätyy. Talvella järvi jäätyy. In summer, we swim in the sea. Kesällä uimme meressä. Kesällä uimme meressä. Kesällä uimme meressä. Next month, we will move into an apartment. Ensi kuussa muutamme asuntoon. Ensi kuussa muutamme asuntoon. Ensi kuussa muutamme asuntoon. On Mondays, I play chess. Maanantaisin pelaan shakkia. Maanantaisin pelaan shakkia. Maanantaisin pelaan shakkia. Do you read the news in the evenings? Iltaisin luetko uutisia? Iltaisin luetko uutisia? Iltaisin luetko uutisia? Finally, we ate dessert. Lopuksi söimme jälkiruoan. Lopuksi söimme jälkiruoan. Lopuksi söimme jälkiruoan. On Wednesday, we met the teacher.
Keskiviikkona tapasimme opettajan. Keskiviikkona tapasimme opettajan. Keskiviikkona tapasimme opettajan. Earlier, he worked at a bank. Aikaisemmin hän työskenteli pankissa. Aikaisemmin hän työskenteli pankissa. Aikaisemmin hän työskenteli pankissa. Hopefully, you find the lost book. Toivottavasti löydät kadonneen kirjan. Toivottavasti löydät kadonneen kirjan. Toivottavasti löydät kadonneen kirjan. Suddenly, the light went out. Yhtäkkiä valo sammui. Yhtäkkiä valo sammui. Yhtäkkiä valo sammui. Beautiful flowers grow here. Täällä kasvaa kauniita kukkia. Täällä kasvaa kauniita kukkia. Täällä kasvaa kauniita kukkia. A long line is waiting there. Siellä odottaa pitkä jono. Siellä odottaa pitkä jono. Siellä odottaa pitkä jono. At home, everyone was sleeping. Kotona kaikki nukkuivat. Kotona kaikki nukkuivat. Kotona kaikki nukkuivat. People jog in the park. Puistossa ihmiset lenkkeilevät. Puistossa ihmiset lenkkeilevät. Puistossa ihmiset lenkkeilevät. At school, we learn new words. Koulussa opimme uusia sanoja. Koulussa opimme uusia sanoja. Koulussa opimme uusia sanoja. Traffic is busy in the city. Kaupungissa liikenne on vilkasta. Kaupungissa liikenne on vilkasta. Kaupungissa liikenne on vilkasta. At the beach, the wind blew strongly. Rannalla tuuli puhalsi voimakkaasti. Rannalla tuuli puhalsi voimakkaasti. Rannalla tuuli puhalsi voimakkaasti. At the office, she answers calls. Toimistossa hän vastaa puheluihin. Toimistossa hän vastaa puheluihin. Toimistossa hän vastaa puheluihin. The children play together in the yard. Pihalla lapset leikkivät yhdessä. Pihalla lapset leikkivät yhdessä. Pihalla lapset leikkivät yhdessä. Coffee smells in the kitchen. Keittiössä tuoksuu kahvi. Keittiössä tuoksuu kahvi. Keittiössä tuoksuu kahvi. At the bookstore, I browsed magazines. Kirjakaupassa selasin lehtiä. Kirjakaupassa selasin lehtiä. Kirjakaupassa selasin lehtiä. At the station, we waited for the train. Asemalla odotimme junaa. Asemalla odotimme junaa.
Asemalla odotimme junaa. A nice family lives next door. Naapurissa asuu mukava perhe. Naapurissa asuu mukava perhe. Naapurissa asuu mukava perhe. In the forest we heard birds singing. Metsässä kuulimme linnun laulua. Metsässä kuulimme linnun laulua. Metsässä kuulimme linnun laulua. On Sundays, Father makes pancakes. Sunnuntaisin isä tekee pannukakkuja. Sunnuntaisin isä tekee pannukakkuja. Sunnuntaisin isä tekee pannukakkuja. Last night I had a dream. Viime yönä näin unta. Viime yönä näin unta. Viime yönä näin unta. Tomorrow we will start a new project. Huomenna aloitamme uuden projektin. Huomenna aloitamme uuden projektin. Huomenna aloitamme uuden projektin. I no longer drink soda. Enää en juo limsaa. Enää en juo limsaa. Enää en juo limsaa. I am tired already. Jo nyt olen väsynyt. Jo nyt olen väsynyt. Jo nyt olen väsynyt. He will hardly be late. Tuskin hän myöhästyy. Tuskin hän myöhästyy. Tuskin hän myöhästyy. Almost everyone arrived on time. Melkein kaikki saapuivat ajoissa. Melkein kaikki saapuivat ajoissa. Melkein kaikki saapuivat ajoissa. You always help me. Aina sinä autat minua. Aina sinä autat minua. Aina sinä autat minua. Perhaps we will find a solution. Kenties löydämme ratkaisun. Kenties löydämme ratkaisun. Kenties löydämme ratkaisun. I usually eat lunch here. Tavallisesti syön lounaan täällä. Tavallisesti syön lounaan täällä. Tavallisesti syön lounaan täällä. Last time we visited Helsinki. Viimeksi kävimme Helsingissä. Viimeksi kävimme Helsingissä. Viimeksi kävimme Helsingissä. However, the weather changed quickly. Tosin sää muuttui nopeasti. Tosin sää muuttui nopeasti. Tosin sää muuttui nopeasti. Fortunately, the bus arrived on time. Onneksi bussi tuli ajoissa. Onneksi bussi tuli ajoissa. Onneksi bussi tuli ajoissa. Unfortunately, I forgot my wallet. Valitettavasti unohdin lompakkoni. Valitettavasti unohdin lompakkoni.
Valitettavasti unohdin lompakkoni. I gladly help you. Mielelläni autan sinua. Mielelläni autan sinua. Mielelläni autan sinua. Recently, we bought a new table. Hiljattain ostimme uuden pöydän. Hiljattain ostimme uuden pöydän. Hiljattain ostimme uuden pöydän. From time to time, he goes fishing. Ajoittain hän käy kalassa. Ajoittain hän käy kalassa. Ajoittain hän käy kalassa. Most of the time, the weather's warm. Useimmiten sää on lämmin. Useimmiten sää on lämmin. Useimmiten sää on lämmin. On Saturday, we clean the garage. Lauantaina siivosimme autotallin. Lauantaina siivosimme autotallin. Lauantaina siivosimme autotallin. On Fridays, I meet my friends. Perjantaisin tapaan ystäviäni. Perjantaisin tapaan ystäviäni. Perjantaisin tapaan ystäviäni. Check your email immediately. Tarkista sähköpostisi heti. Tarkista sähköpostisi heti. Tarkista sähköpostisi heti. Wait here for a moment. Odota hetki täällä. Odota hetki täällä. Odota hetki täällä. Tell me the truth. Kerro minulle totuus. Kerro minulle totuus. Kerro minulle totuus. Go home now. Lähtekää nyt kotiin. Lähtekää nyt kotiin. Lähtekää nyt kotiin. Do not forget the tickets. Älkää unohtako lippuja. Älkää unohtako lippuja. Älkää unohtako lippuja. Could I borrow a pen? Voisinko lainata kynää? Voisinko lainata kynää? Voisinko lainata kynää? Do you remember his name? Muistatko hänen nimensä? Muistatko hänen nimensä? Muistatko hänen nimensä? Would you like a cup of tea? Haluatko kupin teetä? Haluatko kupin teetä? Haluatko kupin teetä? Where did you leave your bag? Missä jätit laukkusi? Missä jätit laukkusi? Missä jätit laukkusi? With whom did you travel? Kenen kanssa matkustit? Kenen kanssa matkustit? Kenen kanssa matkustit? When are you returning home? Milloin palaat kotiin? Milloin palaat kotiin? Milloin palaat kotiin?
At what time does the meeting start? Mihin aikaan kokous alkaa? Mihin aikaan kokous alkaa? Mihin aikaan kokous alkaa? How old is your dog? Kuinka vanha koirasi on? Kuinka vanha koirasi on? Kuinka vanha koirasi on? Why is the window open? Miksi ikkuna on auki? Miksi ikkuna on auki? Miksi ikkuna on auki? Has the package arrived already? Saapuiko paketti jo? Saapuiko paketti jo? Saapuiko paketti jo? Do you need more time? Tarvitsetko lisää aikaa? Tarvitsetko lisää aikaa? Tarvitsetko lisää aikaa? Can we meet tomorrow? Voimmeko tavata huomenna? Voimmeko tavata huomenna? Voimmeko tavata huomenna? Does this suit you? Sopiiko tää sinulle? Sopiiko tämä sinulle? Sopiiko tää sinulle? Will you carry these boxes? Kannatko nää laatikot? Kannatko nää laatikot? Kannatko nää laatikot? We drank coffee on the terrace. Joimme kahvia terassilla. Joimme kahvia terassilla. Joimme kahvia terassilla. We ate soup for lunch. Söimme keittoa lounaaksi. Söimme keittoa lounaaksi. Söimme keittoa lounaaksi. I wrote a letter to my cousin. Kirjoitin kirjeen serkulleni. Kirjoitin kirjeen serkulleni. Kirjoitin kirjeen serkulleni. I washed the car in the morning. Pesin auton aamulla. Pesin auton aamulla. Pesin auton aamulla. We built a snowman together. Rakensimme lumimiehen yhdessä. Rakensimme lumimiehen yhdessä. Rakensimme lumimiehen yhdessä. I listened to the radio on the way. Kuuntelin radiota matkalla. Kuuntelin radiota matkalla. Kuuntelin radiota matkalla. I opened the gift carefully. Avasin lahjan varovasti. Avasin lahjan varovasti. Avasin lahjan varovasti. We repaired the broken chair. Korjasimme rikkoutuneen tuolin. Korjasimme rikkoutuneen tuolin. Korjasimme rikkoutuneen tuolin. I restarted the computer. Käynnistin tietokoneen uudelleen. Käynnistin tietokoneen uudelleen. Käynnistin tietokoneen uudelleen.
We changed trains in Tampere. Vaihdoimme junaa Tampereella. Vaihdoimme junaa Tampereella. Vaihdoimme junaa Tampereella. I counted the money carefully. Laskin rahat huolellisesti. Laskin rahat huolellisesti. Laskin rahat huolellisesti. I watered the flowers on the balcony. Kastelin kukkia parvekkeella. Kastelin kukkia parvekkeella. Kastelin kukkia parvekkeella. We heated the sauna in the evening. Lämmitimme saunan illalla. Lämmitimme saunan illalla. Lämmitimme saunan illalla. I melted butter in the pan. Sulatin voita pannulla. Sulatin voita pannulla. Sulatin voita pannulla. I packed the suitcase quickly. Pakkasin matkalaukun nopeasti. Pakkasin matkalaukun nopeasti. Pakkasin matkalaukun nopeasti. We took the trash outside. Veimme roskat ulos. Veimme roskat ulos. Veimme roskat ulos. We turned the music on. Laitoimme musiikin soimaan. Laitoimme musiikin soimaan. Laitoimme musiikin soimaan. I read the story aloud. Luin tarinan ääneen. Luin tarinan ääneen. Luin tarinan ääneen. I wiped the table clean. Pyyhin pöydän puhtaaksi. Pyyhin pöydän puhtaaksi. Pyyhin pöydän puhtaaksi. From now on, I will save more money. Jatkossa säästän enemmän rahaa. Jatkossa säästän enemmän rahaa. Jatkossa säästän enemmän rahaa. Next summer, we will study Spanish. Ensi kesänä opiskelemme espanjaa. Ensi kesänä opiskelemme espanjaa. Ensi kesänä opiskelemme espanjaa. Later, I will go to the gym. Myöhemmin käyn kuntosalilla. Myöhemmin käyn kuntosalilla. Myöhemmin käyn kuntosalilla. In the future, I want to travel. Tulevaisuudessa mä haluan matkustaa. Tulevaisuudessa haluan matkustaa. Tulevaisuudessa haluan matkustaa. During the day, the office was quiet. Päivällä toimisto oli hiljainen. Päivällä toimisto oli hiljainen. Päivällä toimisto oli hiljainen. Early in the morning, we went for a walk. Aikaisin aamulla lähdimme kävelylle. Aikaisin aamulla lähdimme kävelylle. Aikaisin aamulla lähdimme kävelylle.
If the sun shines tomorrow, we will go to the beach. Jos huomenna paistaa aurinko, menemme rannalle. Jos huomenna paistaa aurinko, menemme rannalle. Jos huomenna paistaa aurinko, menemme rannalle. Last spring, I planted new flowers. Viime keväänä istutin uusia kukkia. Viime keväänä istutin uusia kukkia. Viime keväänä istutin uusia kukkia. Nowadays, he wears glasses. Nykyään hän käyttää silmälaseja. Nykyään hän käyttää silmälaseja. Nykyään hän käyttää silmälaseja. At night, I heard a strange sound. Yöllä kuulin outoa ääntä. Yöllä kuulin outoa ääntä. Yöllä kuulin outoa ääntä. After the rain, the air felt fresh. Sateen jälkeen ilma tuntui raikkaalta. Sateen jälkeen ilma tuntui raikkaalta. Sateen jälkeen ilma tuntui raikkaalta. Once I got lost in a strange city. Kerran eksyin vieraassa kaupungissa. Kerran eksyin vieraassa kaupungissa. Kerran eksyin vieraassa kaupungissa. Every day we learn something new. Joka päivä opettelemme jotain uutta. Joka päivä opettelemme jotain uutta. Joka päivä opettelemme jotain uutta. After a long day, I rested. Pitkän päivän jälkeen lepäsin. Pitkän päivän jälkeen lepäsin. Pitkän päivän jälkeen lepäsin. Sometimes I miss the old days. Välillä kaipaan vanhoja aikoja. Välillä kaipaan vanhoja aikoja. Välillä kaipaan vanhoja aikoja. After the meal, we drank coffee. Aterian jälkeen joimme kahvia. Aterian jälkeen joimme kahvia. Aterian jälkeen joimme kahvia. Before leaving, I checked the map. Ennen lähtöä tarkistin kartan. Ennen lähtöä tarkistin kartan. Ennen lähtöä tarkistin kartan. During the workday, I received good news. Työpäivän aikana sain hyvän uutisen. Työpäivän aikana sain hyvän uutisen. Työpäivän aikana sain hyvän uutisen. At the end of the trip, everyone got tired. Matkan lopussa kaikki väsyivät. Matkan lopussa kaikki väsyivät. Matkan lopussa kaikki väsyivät. For dinner, we prepared pasta. Päivälliseksi valmistimme pastaa. Päivälliseksi valmistimme pastaa. Päivälliseksi valmistimme pastaa. At the cafe, we met an old acquaintance. Kahvilassa tapasimme vanhan tuttavan.
Kahvilassa tapasimme vanhan tuttavan. Kahvilassa tapasimme vanhan tuttavan. This morning I forgot my watch. Tänä aamuna unohdin kelloni. Tänä aamuna unohdin kelloni. Tänä aamuna unohdin kelloni. The day before yesterday we went to the movies. Toissa päivänä kävimme elokuvissa. Toissa päivänä kävimme elokuvissa. Toissa päivänä kävimme elokuvissa. At the end of the year, we are planning a vacation. Loppuvuodesta suunnittelemme lomaa. Loppuvuodesta suunnittelemme lomaa. Loppuvuodesta suunnittelemme lomaa. After the party, we cleaned up together. Juhlien jälkeen siivosimme yhdessä. Juhlien jälkeen siivosimme yhdessä. Juhlien jälkeen siivosimme yhdessä. On the way home, I bought milk. Matkalla kotiin ostin maitoa. Matkalla kotiin ostin maitoa. Matkalla kotiin ostin maitoa. In the middle of the night, the phone rang. Keskellä yötä puhelin soi. Keskellä yötä puhelin soi. Keskellä yötä puhelin soi. On the weekend, we planned to barbecue outside. Viikonloppuna aiomme grillata ulkona. Viikonloppuna aiomme grillata ulkona. Viikonloppuna aiomme grillata ulkona. At sunset, the sky turned red. Auringonlaskun aikaan taivas punersi. Auringonlaskun aikaan taivas punersi. Auringonlaskun aikaan taivas punersi. This time I chose the blue shirt. Tällä kertaa valitsin sinisen paidan. Tällä kertaa valitsin sinisen paidan. Tällä kertaa valitsin sinisen paidan. Press this button carefully. Paina tätä nappia varovasti. Paina tätä nappia varovasti. Paina tätä nappia varovasti. Try the new recipe. Kokeile uutta reseptiä. Kokeile uutta reseptiä. Kokeile uutta reseptiä. Send a message later. Lähetä viesti myöhemmin. Lähetä viesti myöhemmin. Lähetä viesti myöhemmin. Take a break for a moment. Pidä tauko hetkeksi. Pidä tauko hetkeksi. Pidä tauko hetkeksi. Ask the teacher for advice. Kysy opettajalta neuvoa. Kysy opettajalta neuvoa. Kysy opettajalta neuvoa. Could you turn off the light? Voisitko sulkea valon? Voisitko sulkea valon? Voisitko sulkea valon? May the children come along?
Saavatko lapset tulla mukaan? Saavatko lapset tulla mukaan? Saavatko lapset tulla mukaan? Isn't this nice? Eikö tämä ole hienoa? Eikö tää ole hienoa? Eikö tää ole hienoa? Have you ever visited Sweden? Oletko koskaan käynyt Ruotsissa? Oletko koskaan käynyt Ruotsissa? Oletko koskaan käynyt Ruotsissa? To whom did you give the book? Kenelle annoit kirjan? Kenelle annoit kirjan? Kenelle annoit kirjan? Where did you buy that coat? Mistä ostit tuon takin? Mistä ostit tuon takin? Mistä ostit tuon takin? How long did you wait there? Kuinka kauan odotit siellä? Kuinka kauan odotit siellä? Kuinka kauan odotit siellä? What do you need it for? Mitä varten tarvitset sitä? Mitä varten tarvitset sitä? Mitä varten tarvitset sitä? Which option is better? Kumpi vaihtoehto on parempi? Kumpi vaihtoehto on parempi? Kumpi vaihtoehto on parempi? Could we leave earlier? Voisimmeko lähteä aikaisemmin? Voisimmeko lähteä aikaisemmin? Voisimmeko lähteä aikaisemmin? My cousin moved to a new apartment. Serkkuni muutti uuteen asuntoon. Serkkuni muutti uuteen asuntoon. Serkkuni muutti uuteen asuntoon. The neighbor's dog barked all night. Naapurin koira haukkui koko yön. Naapurin koira haukkui koko yön. Naapurin koira haukkui koko yön. Grandmother told a funny story. Isoäiti kertoi hauskan tarinan. Isoäiti kertoi hauskan tarinan. Isoäiti kertoi hauskan tarinan. My brother learned to ride a bicycle. Veljeni oppi ajamaan pyörällä. Veljeni oppi ajamaan pyörällä. Veljeni oppi ajamaan pyörällä. A small bird sat on the fence. Pieni lintu istui aidalla. Pieni lintu istui aidalla. Pieni lintu istui aidalla. Someone knocked on the door quietly. Joku koputti oveen hiljaa. Joku koputti oveen hiljaa. Joku koputti oveen hiljaa. Everyone laughed at the same joke. Kaikki nauroivat samalle vitsille. Kaikki nauroivat samalle vitsille. Kaikki nauroivat samalle vitsille. Many people use bicycles.
Monet ihmiset käyttävät polkupyöriä. Monet ihmiset käyttävät polkupyöriä. Monet ihmiset käyttävät polkupyöriä. A few students stayed in the classroom. Muutama oppilas jäi luokkaan. Muutama oppilas jäi luokkaan. Muutama oppilas jäi luokkaan. One of my friends loves jazz. Eräs ystäväni rakastaa jatsia. Eräs ystäväni rakastaa jatsia. Eräs ystäväni rakastaa jatsia. An old photograph was found in a drawer. Vanha valokuva löytyi laatikosta. Vanha valokuva löytyi laatikosta. Vanha valokuva löytyi laatikosta.